vielä 50-luvulle asti Suomessa tämä sähkötekniikka oli avojahdoissa käytössä, mutta tässä on vähän pula-ajan juttua. Se on kuparilangalla käämitti kyllä tuohon posliinieristeeseen ja rautalankaa. Teräsvajeri on tuo kaapeli. Sitä seuraamalla pääsemme Kruunuvuoreen, joka on vesihuollosta ollut vajaana pitkään, mutta aikaisemmin täällä oli kyllä vesiputki, niin kuin näkyy. Se on johtanut tänne ylös rinteeseen. Niitä valumavesiä on täältä saatu. Se johtuu siitä, että täällä oli rantasauna aikoinaan. Ja nerokas asetehtaali ja kauppias Albrecht Löwe, saksalainen alun perin, niin keksi tänne. Sen näkee, että se on saksalaista tekniikkaa. Tässä on Mannesmannin hitsausliitos näissä putkissa. Sitä ei Suomessa tehty silloin. Ja tuolla on ylhäällä vesisäiliö, johon kerättiin valuma- ja sadevesiä. Ja sieltä ne tuli tuosta putkesta tänne alasäiliöön, joka nyt ei enää ole käytössä. Ja täältä mentiin rantasaunaan, siinä on vajaa parisataa metriä, jos sitäkään tuonne. Ja siellä on todella hienot perustukset vielä, on ollut iso sauna asetehtaalia malliin. Kiviperustat on kuin muinaishaudassa.